Mä ja pari mun kaveria löydettiin yksi yö tämmönen ihan sairaan pelottava autiotalo. Me löydettiin tuota sisältä muun muassa tämmönen ihan aito jammusi tää lehti. Tässä oli niinku ihan sairaan creepyä, jotain katoamisjuttuja. Ja muutenkin tää koko mökki oli niinku ihan älyttömän sotkuneen ja niinku ihan tosi pelottava. Tätä löytyi muun muassa niinku kaiken maailman lääkkeitä ja vaikka mitä. Mutta oikeesti kaikista pelottavin juttu oli tää nukke. Musta tuntuu, että tää nukke jätti muu jonkun jäljen. Mä edelleen näen painajaisia tästä.